Oli tilanne, kun nuorena miehenä oli 2 viehättävää naista yökylässä luonani, ja oli vielä neitoset koko päivän puhuneet mun kuullen keskenänsä ääneen, mitenkä harmittaa, kun ei ole ollut vipinää miehen kanssa hetkeen. Et kyllähän tuota panettaisi jo aika lailla. No ilta alkaa kääntyä yöksi ja nukkumaan mennessä sitten laittelen pedit valmiiksi kaikille ja totean herrasmiehenä, että tokihan neidit voi nukkua makuuhuoneessa minun parisängyssäni. Siellä on puhtaat lakanat ja petivaatteet laitettuna. Itselleni sijasin sohvan olohuoneesta. Neidit sanoivat yhteen ääneen, että kyllähän me kaikki 3 sinne petiin mahdutaan. Ei haittaa, jos vähän lähekkäin pitää vaikka olla, että tulet tänne vain. Samalla kun riisuivat edessäni päällysvaatteitaan. Koska olen tyhmä, mutta ennen kaikkea herrasmies, tokaisin vain, että näin on hyvä. Neidit makkariin ja herrasmies sohvalle. Yö nukuttiin erillään. Ja vielä seuraavana yönäkin sama homma. 5 vuotta myöhemmin heräsin keskellä yötä silleen, että tuntui kuin joku olisi ilmat lyönyt pihalle. Silmät sepposen selällään siinä tuijottelin kattoa, kun oli sen unen ja heräämisen jäljiltä jotenkin viimein mulle valjennut kuin salama kirkkaalta taivaalta se silloinen neitien vihjailu. Voi vittu. Sanoin sitten 3 kimpalle ei kiitos, kun en tajunnut silloin edes noin selvää vihjailua, ja ajattelin, että herrasmies olen kun näin toimin. Miten tyhmä voi mies olla?